Tervetuloa Sipa-juotkaappeille. Tällä kertaa korjataan tämmönen jumittava vitosvaihe tämmöisestä ZF:n S5D320 Z-vaihelaatikosta, jotka nyt löytyy esimerkiksi 38E36, 5-vaihteisesta E36M3, mistä sitä löytyy, vaikka 58E39 saattaa löytyä 2,5-vaihteisestakin näissä M52-koneiden perästä, ja onko nyt 5-vaihteisesta 330E46-koneistakin saattaa löytää tämmöisiä. Näistähän monesti on ongelma, että tämä vitosvaihe, niin se ei mene tällain nätisti silmään niin tästä, että se pitäisi nätisti kääntyä, että mä en vaihtoehti ja mennä silmään, mutta on se, että mä vitosvaiheessa sillä jumittaa, että mä tosi kankisti menen tänne sivulle, tai sitten se ei mene ollenkaan tänne sivulle, se on ihan löysä tästä näin tästä sieltä. Millä se monella tappaa tästä. Käytännössä vaan tuo yksi tappi sitä jumittaa. Se on niin tässä tapauksessa, että tämä toinen laatikko, niin täällä ei enää ollenkaan, että nyt se koko ajan könöttää, että tämä vaihekeppi täällä vitosvaihto, niin tässä oikeasti laittellaan suorassa näin, ja sitten tästä käännetään ykköselle, ja niin edespäin, mutta se nyt könöttää kokonaan täällä vitosen puolella. Tämä vaihe pitää korjata, koska tässä se pelaa oikein. Tämä pelaa niin pitää, mutta tässä tosiaan se ei pelaa, niin korjataan tämä vaihelaatikko tällä kertaa. No, miten se tämä sitten korjataan? Tällainen vaihelaatikon korjaus saattaa kuulostaa vähän haastavalta hommalta, ja niin se yleensä onkin, mutta onneksi tässä tapauksessa tarvii vaihelaatikon purkaa, vaan nämä tarvittavat tapit, mitä pitää muokata, löytyy näiden kahden korkin alta. Näistä toinen on vitosvaihtele ja toinen on pakkivaihtele, mutta itse asiassa en nyt muista kumpi on kumpi. Pitää KVG ja katsoa kumpi se oli vaihe, koska tässä tämä pakkivaihti pelaa kuten pitää tällä lailla näin. Niin me ei tarvitse koskea se pakkovaihteessa, kunhan tämä vitosen tappi korjataan, niin se riittää. Nepä tsekkaan kumpi se oli ja jatketaan siitä sitten eteenpäin. No niin, ehkä tarkistin, eli tämä alempi on nimenomaan se vitosvaihteen ja tämä ylempi on pakkivaihte. Eli oikeastaan tämä vitosvaihteen korkki tuolta noin ja katsotaan mitä sen alta näyttää. No niin, koittaapa avata tämä korkki, eli tämmönen sokkatyökalu, mikä tämä nyt onkaan, pitää olla tähän hommaan. Perkelee, tämä on vielä väärää suuntaan tämä työkalu. No ei voi mitään, kai se tuosta lähtee. Tämähän korkki kannattaa ostaa uusi tähän, niin kun tämä käytännössä tuhoutuu tässä aukastaessa. Niin. Jaa. Mä olisin itse asiassa pitänyt pompata tästä pois nyt. Mä olisin oikeasti jumissa siellä. Niin. Nyt pitäisi tuo korkki saada tuosta pois. Yleensä se ampuu sen silmään, mutta tämä on jotenkin hapettunut, niin se ei tehnyt mitään, niin en minä tiedä, mitenhän tämä tätä kaivaisi veikki. Lähden taitaa sieltä tulla pikkuhiljaa, kun sitä vääntelee. Oh, ei se sieltä tuu, vittu lyvää läpi se siihen. No niin, nythän se ampui sen sieltä. No niin, eli tuossa on se tapin jousi, mikä siellä on, ja nyt se pitäisi saada se itse liikkuva tappi pois. Saa nähdä, miten se tulee, koska se on nyt niin juminut, että se ei liiku yhtään mihinkään siellä. Saatana. Hehehe. No niin, tulihan sieltä ulos. Ei vittu. Minähän tuon sitä kaivaa. Se on tuosta reunasta ennen käsittää pihdeen. Ei, menee vaan pilalle tuossa. Vittu! Olisikohan tämän tässä jotakin herkistettyä liikkeen? Ei ihmettä! Ei saatana pellata, kun tämä on aivan umpijumissa täällä. Hei. Saatana. Aivan umpijumissa.
No niin, nyt minä saan tämmösen kierrenpakapätkän tähän värkättyä kiinni, että nousisiko se nyt sieltä ylös. Apua saatana, vittu. Meidän näköistä vitu äärää, vittu. Nousisiko se sieltä? Ei saatana. No niin! Hietähän se luiskahti. En näköinen tappi. Tämä tapi pitäisi sillä nätisti ja kevyesti liikkua tuolla sisällä, mutta täällä on tämä holokki mennyt niin paskaksi, että tämä ei enää liutto ja tulaa jummiin tosiaan tuonne sisälle. Niin nyt täällä pitäisi tämä holokki vaihtaa ja joo, sekin ohjasi, että pitää tämä tappikin vaihtaa, että se nyt normaalisti ole mitään vikkaa, mutta näköjään jos tämä joutuu täällä vielä enemmän tuhuamaan, kun tämä irrottaa, niin varmaan kannattaa silloin tämä tappikin ostaa uusi. Mutta täällä näkyy kuitenkin tämä korjaussarja tähän hommaan. Eli täällä on nyt uusi holokki tuonne vaihdelatikon sisään ja tuo uusi korkki ja uusi sokka siihen. Ja tuossa näkyy itse asiassa tuo BMW-varaosa numerokin tälle korjaussatsille, että ne tietää, että tämä ongelma on olemassa näissä laatikoissa. Mitä vaan korjata, jos on paskana. Mutta ei ihme, että se ei pella se vitonen, kun tämä tappio on aivan umpi jumissa tuolla. Se vitosen kyllä sai silmään, mutta tuo vaihekeppi könötti sillä vitosen suunnalla koko ajan. Ja ei ole vielä mukavaa sillä ajoissa on. Sittenpä se alkaa sitten operaatio holokin poisto. Ja se nyt tahtoo olla aina vähän mielenkiintoinen, koska sitähän nyt ei ehjänä tuota saa irti. Ja se pitää saada jotenkin veijätty jotain ulos ilmatta tuhua tätä pintaa, mitä vasta se tulee täällä. Koska muuten se taas se uusi tulee liian tiukasti paikalleen sinne. Niin. Vähän kai joku ulosvetäjä olemassa kans, mutta mä oon se jotenkin tällain meisillä tai muulla pieksinyt paskaksi ja kaivannut sen pois. Niin. Kaipa se siellä taas tulee pikkuhiljaa. Niin, nyt on oikeanlainen työ. Eli tässä saaman verestä pitää koittaa tällä pakottaa se irti seinästä. Siitä lähti liikkeelle ja tässä näkyy kamerallakin ehkä tuolla lailla noin. Sitten koitetaan se nostaa sieltä. No niin ja semmonen holokki löytyi ja tämä on se syypää, minkä takia tuo jumittaa tuo vitosvaihe. Elikkä tällai kevyesti ihan vaan tyhjää vain tämä tapin pitäisi liikkua tässä näin, mutta niin kuin nähtiin, niin aika perkeleen lujassa oli äskettäin liikkuminen siinä. Niin. Nyt täytyy taas saada tämä uusi holokki tuonne paikalle sillä, ettei tuhua tätä näin missään vaiheessa. Niin. Mietin, että koskahan voit viedä tämä ulos pakkaseen ja lämmittää tätä vessää tälle näin, että vaikka lämpösovittelä paikalle. Tähän asennukseen kai on olemassa myös semmonen hieno työkalu BMW:llä, millä tämä saa ehjänä paikalleen, vaan tässä nyt on mulla tämmönen 38-satuma hylsy pitkä, niin tämä menee tähän paikalleen näin, ja tällä se voidaan nyt juntaa tuonne nätisti sisällä. Mä tajan silti tehdä tuo lämmittää vähän jäähyttää tätä, että se menee varmasti nätisti paikalleen. Kokeillaan, miten se menee sinne sisään. No niin, ja nyt kun se on se holokki paikallaan, niin otetaanpa tuosta, eli vähän se laitteistoöljyä tähän tappiin, tuohon malliin, ja tämä pitäisi ihan vain sillä kevyesti nyt luiskattaa sisälle. Ja musta sitten tämä lovi, mikä tuossa näyttää, niin pistää tänne yläpuolelle tästä, että muuten tämä ei pelaa oikein. Sehän meni ihan kuin
tyhjää vaan sinne sisälle. Ja nyt pitäisi sieltä... No niin, me nähdään jo heti, että tämä pellaa tästä näin. Joo, eiköhän se siitä. Hyvältä vaikuttaa. Pitää vielä tuota... Viimeisenä heiltää tuo korkki siihen kiinni, mikä tahtoo sekin olla vähän hankalaa aina välillä. Ja tässä on tämä korkki, niin tämä pitäisi painaa tästä sisään ja samalla pistää tämä, tämäkin paikalleen, mitä mä tein tämän viimeksi. Muistais taas. Noin. Korkki sisään ja sitten vielä tämä sokka tuonne paikalle. No niin, nyt se pitäisi olla korjattu. Ei ollut sen parempi homma, eli tarkistettava vielä, että se pellaa. Elikkä nyt meillä tässä toimiosalaatikossa menee vitonen ja ykkönen puoli näin. Ja nyt tässäkin menee vitonen näin ja ykkönen tuonne suuntaan. Elikkä vitonen ja ykkönen. Nyt ei enää vaan vitoinen könötä tänne toiseen suuntaan. Pellaa ihan niin kuin pitää. Okei, jämyy ja hyvän tuntonen. Noin. Se on korjattu. Mutta kun kovaa ajoa seuraa.